Tervetuloa Teiskun 2011 GPn ennakkonäytökseen aikaajokilpailuihin. 28 autokunnasta vain yksi autokunta selvisi itse finaaliin. Huomenna GPstä tulee huikea jännittävä sankarien mittelö, sillä vain yksi auto pääsee huomenna, autokunta pääsee huomiseen starttiruudukkoon. Autokuntia on ollut vuosien varrella lukuisia. Lukuisia ja taas lukuisia. Eräänäkin vuonna oli lukuisia autokuntia mittelemässä tästä vuoden pystistä, joka siis suoritetaan täällä Tampereen Teiskossa Näsijärven koillispuolella. Kilpailuta on järjestetty vuodesta 1911 asti. Alkuun ajettiin ennen kuin hevosta keksittiin, vedettiin ihan kädellä ja käden jälkeen siirryttiin hevoseen, jota vedettiin. Ja moottoreiden yleistyessä sitten laitettiin moottorit vetämään. Mutta tässä nähdään kilpailija numero 1 tulee sieltä, kääntyy mutkaan numero 3, ohittaa pylvään, ohittaa puskan, meinasi pää jäädä puskaan ja uudestaan lähdemme sinne karteeseen lampputolpan vierestä, sieltä ihan piirin puitteista edelleen tuolta grillitakokatoksen takaa. Täältä tulemme sitten itse kilpailuareenalle, tuosta menemme komeasti selkeästi pystyssä, niskanotkolla ja pili asennus. Yapılmakta olan ulusal dart olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın. Atlayıştı. Evet, omuz ve baş salama. Sieltä 180 ylämäkeen, vastamäkeen, jaha, jäämme kiinni, keulimme, ja taas keulimme. Lähdemme jatkamaan matkaa, morjestamme tuttuja, jos heitä on. Täällähän heitä on kuinka paljon. Tupakointi on kielletty lennon aikana, mutta koska emme lennä, tupakointi on sallittu koko matkan ajan. Ja sieltä edelleen tulemme tänne Näsijärven suuntaan. Sieltä välistä komeasti, valtavaa komeasti, ja sitten on tauon paikka. Näin saamme Sauhteen tulille. Se äskeinen loppukin tuohon suihkulähteen kohdalle ja sitten jatkellaan. Kaasu pohjassa painetaan ja sitten moni luulee, että mennään puskaan, mutta ei mennä puskaan. Ohitamme sieltä komeasti kaarteen 9, sieltä kaare 8 ja takaisin areenalle. Mainittakoon sen verran vuoden 1973 kilpailusta, jossa muuan ei nimiä voitti. Hän lähti kilpailuun voittaakseen sen ja hän voitti. Kun tullaan tuonne 1980-luvulle, vuonna 1982, eräs kilpailija ei voittanut. Se siitä historiikista tällä kertaa. 2000-luvulle tultaessa moottorit ovat kehittyneet valtavasti. Historian havinaa ovat Massey Fergusonit, Valmetit, Transtecit, Valtrat ja mitä näitä nyt on, General Motorsit. Mutta Zetor pitää voimansa. Zetorin voima on se, että siinä ei ole voimaa. Näin ollen kone, jossa ei ole voimaa, ei voi koskaan mennä paskaksi, koska sitä ei kukaan vitsi käyttää. Ja sieltä tulemme jälleen areenalle komeasti. Jaha, tarkistamme vielä tilanteen. Tulemmekin hieman myöhemmin areenalle. Koitun takaa sieltä siististi, siististi nyppäys. Ja sieltä nykäisemme. Ja sieltä tulemme kytkipohjassa vastamäkeen. Näin morjestamme tässä näin areenan katsoja. Katsoja on kerääntynyt Teiskoon tänä vuonna poikkeuksellisen paljon. Heitä oli maksaneita lipun maksaneita katsoja ei ollut yhtään, ei ensimmäistäkään eikä edes kahta. Ja siellä käymme piipahtamassa hakemassa Affenia. Affenia viime vuonna tuli muutama. Tänä vuonnakin muutama katiska oli vedessä, jotka sitten Affenet kiersivät kautta. Ja täältä tulemme. Nyt nousemme vastamäkeen. Tässä on huikea jännittävä tilanne. Tässä on vielä noin 2 minuuttia aikaa jo päätösessiltä jäljellä. Tiedän lähdemmekin hakemaan uudet kumit, morjestamme ja naureskelemme. Tästä on leikki kaukana. Ja sieltä vähän raavimme selkää, sillä saimme juuri äsken osuman selkään aseesta, käsiaseesta, täysin laillisesta kuulapyssystä. Pienen mustelmansa jättää, mutta niinhän se autokin joskus jättää tiille. Vähän keulasimme siitä, toisen kerran keulasimme.
Tämä on oikea jännittävä spektakkeli. Ja sitten lähdemme pikkuhiljaa lähestymään tuota puuta. Lähdemme lähestymään. Jaha, pääsemme siinä iskua koivunlehdistä. Tulemme jälleen, pyöräytämme siitä. Ja alamme. Nopeutta tässä on parhaimmillaan tällä suoralla, kun katsomme tuonne järven suuntaan. Siinä on noin 4,5 kilometriä tunnissa. Ja parhaimmillaan meidän murrei, tehtaamme valmistaa ei nimiä, mutta murrei. Emme saa mainostaa, koska olemme vapaa rahoitteinen. Oi, menemmekö? Ei, ojaan. Nopeutta parhaimmillaan tällaisella pienilohkolla, tai pikkulohkolla, niin kuin sanotaan, on 6 kilometriä tunnissa. Vapaassa pudotuksessa on 1,5 kilometriä tunnissa. Sieltä lähdemme kohti kivikkoa. Tämän kaarteen nimi on Kivikko. Ja seuraavan kaarteen nimi on Vituiksmän. Vituiksmän kaarteessa on moni mennyt vituiksi. Mutta siitä selvisimme tällä kertaa ehin nahoin, emme menneet vituiksi. Nyt lähdemme viimeiselle kierrokselle. Tämä on huikea järjettävä spektakkeli, rosessi, projektori, professori ja mitä näitä nyt on. Roseduuri, niin edelleen. Tuossa on perinteisesti roseduurit, kunniakierrosta ennen viimeiselle kierrokselle lähtöä. Ja varma voittaja viides siellä. Mutta kaikki selviää aikaa. Aikaa tämän jännitysnäytelmän loppuun viimeiseksi on noin 1,5 minuuttia. Podet ovat tehty nykypäivänä niin luotettaviksi, että niillä ajaa kierroksen jos toisinkin. Meillä on takana nyt tässä 1,5 kierrosta ja sieltä nousee. Sieltä tullaan. Valot täysillä, tallapohjassa, kyrpä otsassa. Näillä mennään. Tämä on niin mukava ja leikkisää. No niin, nyt näemme kun sieltä lähtee käsi menemään niin sanotusti takataskuun. Sammutamme jo koneen ja tulemme rullausvauhdilla voittaja Viiliksellä maaliin. Näin. Taivas varjele, mitä sieltä tulee! En kuitenkaan ymmärrä näistä lopputeksteistä yhtään mitään, joten sen takia lopputekstit ovat spiikattu. Spiikattuja paitsi sen vuoksi, että on helppo kuunnella ja ymmärtää kuulemansa, kuin ymmärtää lukemansa. Teisku GP 2011 aika-ajojen ylivoimainen voittaja oli poika. Eroa toiseksi tulevaan lienee vähintään vuosi, toivottavasti enemmänkin, sillä sen verran fiktiivistä touhua tuon toivoisi olevan. Ainut vaan, että nyt kyse ei ollut fiktiosta, vaan todellakin faktista. Poika tekee keikkaa pyynnöstä ja pyytämättä, joten niin pik, poika voi olla ovella ja olla ovella jo huomioon. Mitä sitten itse teknisiin pekseihin tulee alla tiikisten? Poika, alle 60-vuotias, mutta yli 20-vuotias. Hänellä ei huhupuheiden mukaan ole vaatteita. Seurakunta tarjosi kerran pojalle shortseja, mutta ne olivat pojan mielestä vähän liian lyhyihaista kauraa. Ja tämän asian vuoksi pojalla ei ole miestä. Poika meni justiinsa huilaamaan, niin mennään mekin. Kyllä nämä juhannukset Suomessa, nimittäin hauskoja, ovat jopa ihan selvinkin. Käykääs kuikkimassa olote www.facebook.com/juhannusselvinpaa. Klikattiin tuota linkkiä jätkijässä ja sivun sisältö oli The requested page cannot be found for it's unavailable http:404. Koska meistä kukaan ei puhu sanakaan ulkomaan kieliä, sanomme vain, että hyvät oli aika jo.